No niin, aloitellaan. Tervetuloa Suomen ravintoterapiayhdistyksen ensimmäiseen viralliseen webinaariin tänään toukokuisena iltana. Ja meillähän on aiheena stressin vaikutus elimistöön. Ja nyt ollaan tässä Zoomissa, jos jollekin on ensimmäistä kertaa tämä tekninen tapa niin käytössä, niin me toivotaan, että tässä mä suljen noi mikrofonit kaikilta, että jos on kysymyksiä, niin niitä saa kirjoittaa siinä alhaalla, kun laittaa hiiren siihen alapalkin kohdalle, niin siinä on tällainen chattikohta, eli voi sinne laittaa kysymyksiä ihan vapaasti, mutta niitä käydään sitten tässä myöhemmin läpi. Eli meillä on Niina Saine, diplomiravintoneuvoja, eikö niin? Ratyn puheenjohtaja pitää meille esittää meille asian, ja mä oon tässä tämmöisenä ylläpitäjänä. Mä oon Susa Hany myöskin, ravintoterapeutti ja Ratyn hallituksessa. Ja tosiaan niin ainakin tunti ja reilusti tunti menee varmaan ihan tuohon itse asiaan, siihen luentoon, ja sitten 1,5 tuntia on varattu, niin lopussa sitten katsotaan niitä kysymyksiä. Ja tosiaan niin nauhoitus jää sitten tästä kaikille, ja mä lähetän sen jälkikäteen. Koko esitys jää sitten kaikille kerrattavaksi, mutta eipä kai tässä sen kummempaa sitten alussa mitään erityistä, niin annetaan Niinalle puheenvuoro, ja Niina pääsee sieltä jatkamaan ja jakaa sitten sitä omaa ruutua ja aloittaa esitystä. Ole hyvä. Okei, kiitoksia ja tervetuloa minunkin puolesta. Laitetaan tästä nyt ensimmäisenä tämä esitys. Sä olit oikeassa, että täällä on nyt niin paljon näitä auki, että mun pitää katsoa, että mikä näistä on se. Tuollako se sitten? Hetkonen. Joo, täältä näkyy. Noin. Nyt toivon mukaan. Näkyykö kaikille tämä? Näkyykö tämä Susa sulle? Joo, nyt se lataantui. Joo, eli nyt siinä näkyy se. Laitat sä siihen esitysmoodiin sen vai haluatko pitää sen noin? Tämä on varmaan ihan, mä pidän sen nyt tällaisena. Joo. Mutta aloitetaan. Tämä ensimmäinen on semmoinen, mikä on käsitelty jo. Te tiedätte jo, mikä on aihe ja kuka on järjestäjä ja kuka täällä on puhumassa. Mutta mennään sitten tähän stressiin. Eli sehän on semmoinen sana, mitä kuuluu niin kuin kaiken aikaa. Ja voi jo ajatella, että se olisi mahdollisesti jo kokenut inflaation, koska sitä käytetään niin kuin vähän erilaisissa yhteyksissä, ja mä oon tähän ottanut niin kuin pari tämmöistä esimerkkiä, että joku voi stressata siitä, että joutuu odottamaan 5 minuuttia seuraavaa ratikkaa, kun edellinen meni nokan edestä. Sitä voidaan kutsua stressiksi, ja jollain voi olla semmoinen tilanne, että hän ei saa nukuttua, kun tuli irtisanomiset, ja äidille pitäisi saada paikka vanhainkotiin ja kylppäristä löytyi hometta. Eli ehkä pikkusen eri mittakaavassa olevat stressit. Mutta mitkä on sitten ne asiat, jotka aiheuttaa stressiä? Et yleisestihän me tiedetään tämmöisiä tunnettuja stressoreja. Kaikki tietää, että kiire ja tekemättömät työt, huolet, murheet, ihmissuhdeongelmat, traumaattiset tapahtumat, elämänmuutokset, menetykset, tämän tyyppiset asiat aiheuttaa stressiä. Ja tähän mä oon ottanut tämmöisen, tämä vähän vanha jo artikkeli, tämmöinen 2008 vuodelta Tiedelehden artikkeli. Eli se, miten stressi yksilöä vaikuttaa, niin siinäkin on sitten eroja. Eli tässä on niin kuin, tehty 67 tämmöinen kehitelty tämmöinen pisteytys, jonka mukaan tietynlaiset niin kuin stressit tuottaa tietyn verran stressipisteitä. Esimerkiksi niin kuin puolison kuolema täydet 100, avioero 75 ja niin edelleen. Ja
siinä listassa lueteltiin yli 40 stressoria. Nykyään on varmaan jo enemmänkin erilaisia stressin aiheita kuin tuolloin. Ja näiden Holmesin ja Rahen mukaan niin ihminen on vakavassa vaarassa sairastua siitä stressistä, jos stressipisteitä kasautuu nopeasti yli 300. Tai sitten se vaara ei ole niin iso kuin että jos pistemäärä olisi 150. Mutta nykyään me tosiaan tiedetään, että eri kokemus voi stressata niin kuin eri ihmisiä eri tavalla, eli näistä pisteistä ei voida päätellä. Ja tässäkin on huomioitu sitten tämmöinen niin kuin psyykkinen stressi. Mutta mitä muut asiat on semmoisia, mitkä tuottaa stressiä, mitä ei välttämättä niin kuin arkikielessä ymmärretä. Ja oikeastaan me voidaan sanoa, että kaikki mitä keho ja mieltä rasittaa, niin hyvässä kuin pahassa voi olla stressi. Ja jos ajatellaan, mikä on hyvässä, niin esimerkiksi rakastuminen on stressi keholle. Ja se vaikuttaa esimerkiksi hermostoon ja hormonitoimintaan samalla tavalla kuin esimerkiksi hermostuminen tai tämmöinen epämiellyttävä niin kuin psyykkinen stressi. Että vaikka meidän aivokuori silloin ymmärtäisikin tulkita sen eri tavalla, että hei, tämä on tosi hyvä juttu, tämä on ihanaa ja mä haluan olla rakastunut ja tämä onkin oikein, niin sillä on varmasti joku tietty tarkoitus, että se rakastumisvaihekaan ei välttämättä samassa huumassa jatku koko loppuelämää, koska se aiheuttaisi meidän kehoon samanlaista kemiaa kuin pitkäaikainen muunlainen stressi. Mutta mitä muunlaista stressiä kuin sitten tämmöiset niin kuin tunne-elämään viittaavat? Esimerkiksi nykyään hyvin yleistä liiallinen liikunta, varsinkin yhdistettynä alisyömiseen, univaje, virheravitsemus, puutteellinen ruoansulatus, suolistomikrobiston epätasapainotila, hormoniepätasapainotilat, sisäilmaongelmat, krooniset infektiot, allergiat, yliherkkyydet, ravintopuutokset, myrkyt, saasteet, kehon mielen traumat, valvominen, päihteet, nautintoaineiden liikakäyttö, kipu, kylmyys, kuumuus, erilaiset säteilyn lajit. Oikeastaan kaikki, mikä muuttaa meidän kehoa ja reagointia tai saa meidät jollain tavalla reagoimaan, on tietyllä tavalla stressiä. Että tämä stressin käsite kannattaa opetella laajentamaan muuallekin kuin siihen, että on kiire tai huolia. Mutta alun perin, mihin tämmöinen stressivaste on tarkoitettu? Et tässä mä oon ottanut tämän, onko tämä nyt sitten, mikä materia tämä nyt onkaan, niin me nähdään tämmöinen petoeläin, niin meillä käynnistyy stressireaktio. Ja meillä on ehkä sekunnin murto-osaa aikaa päättää, että juostaanko me pakoon vai tehdäänkö me tuosta eläimestä laukku itsellemme. Ja tämmöinen stressivaste, se reaktio, mitä meidän kehossa käynnistyy stressissä, niin se on tarkoitettu tämmöisestä vaarasta ja haasteista selviämiseen, koska siitä seuraa tämmöinen hyökkää tai pakene reaktio. Mutta onko sitten tarkoitettu, että sitä stressiä olisi joka päivä tai monta kertaa päivässä tai ihan jatkuvasti, mikä on muodossa tai toisessa nykyelämässä monilla faktana, että me stressataan jostain jatkuvasti. Se on nimenomaan, siis stressihän ei sikäli ole meidän mikään vihollinen. Et sillä on tarkoituksensakin, mutta se on haitallinen nimenomaan liiallisena. Sitten on tämmöinen mainos. Mä nyt olen ottanut siitä tuotemerkin pois. Googlettamalla kyllä sitten ehkä saatte tietää, mistä tuotteesta kysymys. Mutta tämmöinen mainos, missä sanotaan, että uusi ihonhoitolinja on luotu juuri sinulle, joka ihoa vaivaavat kiire, lyhyet yöunet ja stressi.
virkistää ihosi aineenvaihduntaa ja parantaa ihosi vastustuskykyä. Ihostasi tulee immuuniväsymyksen merkeillä ja valmis taistelemaan ikääntymistä vastaan. Ihon raikkaus on huipussaan joka päivä, joka tunti, joka minuutti. Eli tehdään tuote ihmiselle. Tämä sanoma on vähän tämmöinen, että iho siis kunnossa, joten ei mitään hätää, stressaa rauhassa ja nuku liian vähän. Kun se, mitä me oikeasti halutaan sitten tietää, että mitä ihmisessä tapahtuu ihon alla stressissä. Eli mitä stressi tekee meidän elimistölle, kun me kaikki tiedetään jo, että stressi on haitallista, mutta mitä silloin tapahtuu? No, tässä on sitten niin kuin kuvattu lyhyesti sitä stressireaktiota. Ja se, mitä silloin tapahtuu, niin tämmöistä stressireaktiota sitä säädellään sekä sähköisesti että kemiallisesti, eli hermoston ja hormonitoiminnan kautta. Ja stressissä autonominen eli tahdosta riippumaton hermoston sympaattinen osa aktivoituu ja silloin kytkeytyy päälle tämä taistele-pakene-moodi. Ja tällöin muun muassa adrenaliinia erittyy lisämunuaisen ytimestä ja tämä tapahtuu tosi nopeasti. Ja stressin jatkuessa myöskin sitten jälkiefektinä myöskin kortisolitasot lisämunuaiskuoresta kohoaa. No, nämä molemmat stressihormonityypit, ne nostaa verensokeria, jotta sydämelle ja lihakselle jäisi energiaa taistella tai juosta pakoon ja aivoille sitten energiaa pysyy skarppina. No, sitten tapahtuu tämmöisiä fysiologisia muutoksia, että sydämen syke kiihtyy, verta ja sen mukana sokeria ja happea ohjataan aivoille ja luurankolihaksille sydämelle. Mutta sitten tämä, mikä on tärkeää meidän nyt sitten ymmärtää, että tämmöisessä stressireaktiossa niin elimistö osaa fiksusti priorisoida asioita. Eli silloin esimerkiksi tämmöiset siinä tilanteessa toissijaiset toiminnot, kuten lisääntyminen ja ruoansulatus, niin ne pistetään vähän niin kuin paitsioon. Ja nämä on niitä asioita, mitä sitten, missä rupeaa tulemaan muun muassa näissä asioissa, rupeaa tulemaan ongelmia tämmöisessä niin kuin pitkittyneessä stressissä. Ja sitten jos ajatellaan tätä niin kuin verensokeria, että kun nämä stressihormonit nostaa sitä, niin silläkin on sitten niin kuin pitkän aikavälin vaikutuksia. Me tiedetään sekin, että pitkäaikaisesti korkeat verensokeriarvot, niin ne on myöskin epäterveellisiä. Eli pitkittyneestä stressistä syntyy ongelmia. Ja ravitsemuksessakin, niin, tai tässä meidän alalla, ravitsemusalallakin nykyään enemmän ja enemmän puhutaan siitä, miten ruoansulatus ja suolisto, miten niiden hyvinvointi on tärkeää koko kropalle ja koko ihmiselle. Mutta jos meillä on pitkittynyttä stressiä, se aiheuttaa ruoansulatuksen heikkenemistä. Ja sitten tämä huonosti sulanut ruokamassa, se ärsyttää suolistoa ja se johtaa suoliston mikrobiston epätasapainotilaan. Ja tämmöisiä epätasapainotiloja on muun muassa ohutsuolen bakteerian liikakasvu, niin kutsuttu SIBO, ja myöskin sitten ohutsuolen läpäisevyyden lisääntyminen, niin kutsuttu tämmöinen leaky gut. Ja sitten voi tapahtua paksusuolen mikrobiston epätasapainotilaa. Sitä kutsutaan dysbioosiksi, mutta toisaalta näitä kumpaakin myöskin SIBO luetaan dysbiooseihin. Nyt joku piirtelee täällä punaista, se muuten näkyy sitten kaikille. Mitenköhän se on edes mahdollistakaan? Että no joo, mutta siis se, yleensä miehet leikkii näillä toiminnoilla, mutta no niin. mutta palataan asiaan. Joo. Mitä sitten tapahtuu, jos ruoka ei pilkkoonu kunnolla? No siitä seuraa vääjäämättä myös ravintopuutoksia. Eli tämä on niitä asioita, mikä nimenomaan sit saa stressin vaikuttamaan meidän koko kehon toimintoja heikentävästi. No sitten nämä mahasuolikanavan ongelmat,
niihin liittyy stressin seurauksena myöskin tämmöinen ohutsuolen lisääntynyt läpäisevyys. Eli sieltä pääsee silloin verenkiertoon semmoisia asioita, mitä ei pitäisi. Ja siitä syntyy sitten allergioita, yliherkkyyksiä, autoimmunisairauksia, se on yhteydessä. Ja myöskin maksan myrkynpoistojärjestelmän kuormittumiseen. Ja miten tämä maksa-asia tähän liittyy, niin esimerkiksi sillä tavalla, että osa niistä toksiineista, mitkä sieltä virheellisesti tulee liiallisessa määrin sitten kehoon, niin jos niitä ei pystytä käsittelemään riittävän hyvin, niin ne on pakko varastoida jonnekin, kuten esimerkiksi maksaan rasvamaksaksi. Eli rasvamaksan syy ei ole pelkästään esimerkiksi runsas alkoholijuominen tai runsas hedelmäsokerin saaminen, vaan myöskin stressin kanssa voi olla tekemistä tässä. Voi olla, että rasvakudokseen, hermostoon, aivoihinkin joudutaan sitten niin kuin varastoimaan, ja aivoissa se voi vaikuttaa sillä tavalla, että jos samalla tavalla kuin suolisto voi olla liika läpäisevä, niin myöskin sitten se veriaivoeste siellä aivoissa voi olla liika läpäisevä. Eli stressi voi myrkyttää meitä. Ja sitten voi tapahtua siellä suolistossa mikrobiston epätasapainoa, eli voi tapahtua sellaista, että seurata tämmöisten niin kuin hyvisbakteerien ja muiden mikrobistojen katoa, tai sitten pahisbakteerien niin kuin, ja mahdollisesti esimerkiksi hiivojen niin, lisääntymistä, tai sitten erilaisia niin kuin epätasapainotiloja. Ja tästäkin seuraa sitten niin kuin suolistoperäisiä toksiineja, se vaikuttaa vastustuskykyä heikentävästi. Ja myöskin sitten se, mikä tässä voi seurata, siis stressihormonithan muuten voi lihottaa, koska ne nostaa sitä verensokeria, ja sitten kun se varastoidaan sieltä, niin se voi aiheuttaa lihomista. Niin myöskin tämä mikrobistojen epätasapaino voi aiheuttaa sitä lihomista. Tästä on tehty jossain vaiheessa jotain, oliko ne hiiri- vai rottakokeita, että kun hiirien tai rottien suolistomikrobisto vaihdettiin niin kuin epäedulliseen, niin ne lihoivat, vaikka niillä oli sama ruokavalio kuin ennen. Ja sitten sama ruokavalio kuin kontrolliryhmällä. Ja no näistä suoliston ongelmista seuraa sitten oireita muuallekin, kun no, totta kai vatsavaivoja. Joskus käy niin, että vatsavaivoja ei ole, mutta ne ongelmat manifestoituu sitten ihan muualla, ja sitten se voi olla hankala yhdistää sitä, että se ongelma on niin kuin stressiperäisesti alun perin vatsassa. Voi liittyä masennusta, väsymystä, ihottumaa, niveliho, lihasoireita, aivosumua, muistiongelmia. Eli ne voi niin kuin hyvinkin eri tavoin vaikuttaa. Eli tämmöisiin ongelmiin pelkkä ruokavalio ei ole välttämättä syynä, vaan usein siellä on taustalla myös viholliseksi muuttunut stressi. Ja sitten on hyvä miettiä, että jos tällaista on, että mikä just se sun stressin lähde on. Ja onko se vielä läsnä sun elämässä, vai onko se joku niin kuin ohimennyt vaihe, joka on jo muuten kunnossa, mutta sitten tämä jälkitila pitäisi saada hoidettua. No sitten näistä ravintopuutoksista. Eli nekään ei aina johdu pelkästään vaan niin kuin puutteellisesta ruokavaliosta tai olemattomasta tai kehnosta ravintolisäohjelmasta, vaan nimenomaan siitä, että se ruoka ei sula kunnolla, jolloin tietenkään me ei silloin saada kaikkia tarvittavia ravintoaineita käyttöön, ja pohjimmilta saattaa olla sitten siellä taustalla semmoinen krooninen stressi, joka aikaansaa niitä ravintopuutoksia välillisesti. No, ravintopuutokset arjessa vaikuttaa totta kai esimerkiksi energiatasoihin, liikunnasta palautumiseen, immuniteettiin, hormonitoimintaan, hiuksiin, ihoon, mielialaan, oikeastaan kaikkiin kehon toimintoihin, koska ne on tavallaan siis ne ravintoaineet, mitä meidän tulisi saada ruoan kautta. Tai sitten jos ruoka on nykyruoka, kun on vähän heikkoa, niin avustusta saadaan sitten noista ravintolisistä. Niin jos meillä ei ole tavallaan sitten niitä kaikkia palikoita meidän kehon tarpeisiin, niin me voidaan kuvitella, että jos meillä on vaikka joku Lego-rakennelma, josta puuttuu niin kuin
paloja sieltä täältä, niin se ei ole silloin niin, se rakennelma ei ole silloin niin normaalisti toimiva eikä kestävä. Sitten mennään tähän hormonitoimintaan. Ja tämä on pakko vetää yksinkertaistetuksi, koska muuten me oltaisiin täällä vielä puolen yön aikaan. Ja tässä tulee nyt ensimmäinen tämmöinen pieni vihje tuosta ravitsemuspuolenkin asiasta tässä niin kuin sivulauseessa tai sivukuvassa oikeastaan. Eli kun stressi aiheuttaa meillä verensokeriongelmia, varsinkin jos ruokavalio on epäterveellinen, niin siitä seuraa sitten niin kuin insuliinin ja verensokerin heittelehtimistä, insuliiniresistanssiä, eli niin kuin näiden mekanismien kautta muun muassa sitten ylipainon, diabeteksen, sydän- ja verisuonitautien ja Alzheimerin taudin riski kohoaa. Eli stressi on yksi niistä tekijöistä, aika tärkeäkin tekijä, mikä niin kuin tavallaan raihnaistaa meidät ennenaikaisesti. Ja syntyy tämmöisiä nämä tyypilliset niin kutsutut elintasosairaudet. Ne ei ole pelkästään vaan tosiaan niin kuin ravitsemuksesta, vaan muuten kaikilla tavalla meidän elintavoista. No sitten kun tapahtuu stressihormoni, kortisolin kohoamista, niin samalla se kohottaa verensokeria ja siitä voi syntyä myös nukkumisvaikeuksia, rasvan kertymistä vyötärölle, inflammaatiota eli elimistön hiljaista tulehdusta ja sukuhormoni epätasapainoa ja muun muassa naisilla PMS-oireita ja vuotohäiriöitä ja miehillä sit saattaa seurata testosteronivajetta ja sen kautta sitten semmoista jaksamattomuutta ja alavireisyyttä. Ja sitten totta kai nämä tämmöiset kaikenlaiset sukuhormonisekoilut, niin ne vaikuttaa myös jaksamiseen ja psyykeen. Mutta nyt kun puhutaan vähän tuosta verensokeriasiasta, niin kaikkihan me varmaan tykätään hampurilaisista. Mutta miten hampurilaisen voisi tuunata sellaiseksi, että se meidän stressaavassa elämässä palvelisi meitä niin kuin paremmin ja estäisi paremmin tämmöisten terveysongelmien kehittämistä. Meidän ei tarvitse hylätä kokonaan hampurilaista, vaan me voidaan jättää sitä se osa pois, joka niin kuin, jos ajattelet, että sä syöt vaikka pelkästään ton pääliosan, ton sämpylän, niin ei se maistu paljon miltään, että se on enemmän makua antaa nimenomaan toi liha tossa ja noi kasvikset tossa ja kaikki maut, mitä niissä on, niin jos me uhrataan toi sämpylä, niin me saadaan tilalle vähän terveellisempää ja sitten jos me lisätään siihen vielä vaikka salaattia, niin siinä on jo semmoinen ateria meille, missä verensokerivaikutus vaikutus ei ole niin suuri. Eihän sekään välttämättä nyt mikään niin kuin ultimaalisesti paras mahdollinen ateria ole, mutta monista aterioista me voidaan tuunata ainakin parempia. Useimmilla jo se pienikin muutos niin alkaa tuomaan hyviä tuloksia, jotka sitten taas edelleen motivoi meitä niin kuin petraamaan sitä ja mahdollisesti me opitaan myöskin sitten niin kuin uudenlaista syömistä. Se on oppimisesta aika paljon kiinni. Alku voi olla hankalaa, mutta sitten siitä tulee ihan normaali osa elämää siitä uudesta tavasta syödä. No sitten mennään kilpirauhashormoneihin, koska stressi vaikuttaa myös niihin ja itse asiassa aika monenkin mahdollisen mekanismin kautta. Koska no minkälaista esimerkiksi kilpirauhasen vajaatoimintaa on olemassa tai kilpirauhassairautta, niin yksi näistä mekanismeista on sitten niin kuin autoimmunityreoidiitin kehittyminen ja sitä kautta, että stressi on vaikuttanut suolistoon ja immuniteettiin. Ja sitten siellä voi olla myös virheravitsemus taustalla ja voi olla mahdollisesti infektioita, raskasmetallialtistusta tai sitten geneettinen alttius. Tätä kautta niin kun, oikeastaan mä työskentelen mun työssä aika paljon kilpirauhaspotilaiden kanssa ja kun mä keskustelen heidän kanssa, että missä vaiheessa, mitä heidän elämässä on tapahtunut, kun tämmöinen autoimmunityreoiditti eli autoimmunipohjainen kilpirauhastulehdus on kehittynyt. Siellä usein on jo jotain niin kuin stressaavia, vaikeita
elämänvaiheita tai joku sairastuminen tai joku, mikä on ollut mielelle tai kropalle tai molemmille tosi rankkaa. Ja sitten toinen asia, mikä vaikuttaa, kilpirauhashormonejahan säädellään aivoista käsin. Ja stressi voi heikentää sitten aivojen hormoniohjausta, esimerkiksi tuottamalla inflammaatiota, eli elimistön hiljaista tulehdusta. Ja se vaikuttaa sitten aivoissa hypotalamukseen ja aivolisäkkeeseen. Puhutaan tämmöinen hypotalamus-aivolisäkeakseli, mikä on semmoinen moniakin hormoneja meillä ohjaava alue. Ja niin kuin, tätä kautta se voi näkyä sillä esimerkiksi siinä, että TSH-hormoni laskee tai sekä TSH laskee, että sitä kautta sitten totta kai myöskin muutkin. Et puhutaan tämmöisestä niin kuin, aivoperäisestä kilpirauhasen vajaatoiminnasta. Nämä voi toki olla, siis samalla ihmisellä voi olla niin kuin heikkoa niin kuin hormoniohjausta aivoissa ja myöskin sitten niin kuin autoimmuniteettia kilpirauhasessa. Mutta sitten on tämmöinenkin, mitä monet ei vielä tiedä, että kilpirauhashormonien vajaatoimintaa voi olla myöskin kudostasolla, ja tässäkin on usein joku rasitustila tai stressi. Mä näen tätä omilla asiakkailla aika paljon silloin, kun heillä on taustalla saattaa olla vaikka ylikuntoa liikunnasta. Tai just esimerkiksi sitä, että liikutaan paljon ja vedetään niin kuin dieettiä samalla, että mennään alikaloreilla ja yritetään saada esimerkiksi rasvaprosentti tosi alas. Tai sitten ihan jotain niin kuin semmoista henkistä ylisuorittamista koko aika ja burnouttia. Ja oikeastaan sitten mikä tahansa myöskin tämmöinen fyysinen esimerkiksi tulehdukset tai vaikka palovamma tai mikä tahansa semmoinen, mikä saa keholla tulee tarve himmailla aineenvaihduntaan, niin se tekee sen tämmöisen niin kuin kudostason muutosten kautta kilpirauhashormoneihin. Ja sitten myöskin se, mikä vaikuttaa kilpirauhashormoneihin, on myöskin tämä sukuhormoni epätasapaino. Ja tämä voi olla syy, minkä takia kilpirauhasen vajaatoimintaa on enemmän naisilla, koska heillä on monimutkaisempi tämä hormonikuvio. Oikeastaan nämä hormonit on sellaisia, että kun sä muutat yhtä hormonia, niin sillä on vaikutus useaan muuhunkin hormoniin. Sitten mennään enemmän näihin sukuhormoneihin. Ja mulla on täällä tämmöinen ihan älytön kuva. Teidän ei tarvitse opetella tätä ulkoa. Mä en tee teille pistokokeita tästä, mutta tässä mulla on vaan niin kuin näyttää, että täällä on erilaisia hormoneja ja ne erilaisten entsyymien kautta muuntautuu toisikseen. Eli tämä sukuhormoni-asia on tällä tavalla aika monimutkainen. Mutta mä esitän tämän tällaisena niin kuin yksinkertaistettuna versiona, mitä stressissä tapahtuu, minkä takia stressi pitkäaikaisena sotkee meidän niin kuin sukuhormonitasot. Koska stressissä keho panostaa stressihormonituotantoon. Ja kolesterolista muodostuu tämmöistä esihormonia kuin pregnenolon. Siitä muodostuu progesteronia, josta muodostuu kortisolia. Tämä on se reitti, mitä suositaan stressissä. Pitää tuottaa kortisolia eli stressihormonia. Kun sitten taas normaalisti, kun tätä tuotetaan vähemmän, niin riittää enemmän paukkuja myöskin tänne niin kuin DHEAsta tehdä testosteronia ja estrogeenia esimerkiksi. Eli tämä minkä takia sitten stressissä voi tulla niin kuin kuukautisongelmia tai miehillä niin kuin testosteronin puutosta johtuu siitä, että tänne jää vähemmän tavallaan niin kuin tätä hormonimuodostusreittiä syrjitään, koska täytyy muodostaa näistä aineista enemmän tätä kortisolia. Näin niin kuin yksinkertaistetuksi. No, miten me voidaan sitten tasapainottaa näitä sukuhormoneja ravintoterapeuttisin keinoin?
No siellä on, mä oon laittanut tänne tämän jodin, koska kaikille rauhaskudoksille jodi on tärkeää. Siellä on perustana yksilöllinen terveellinen ruokavalio ja hyvä ravintolisäohjelma, stressinhoito, eli tunnistetaan ne stressin lähteet ja mietitään sitten, että mitkä on ne keinot, että saadaanko niitä vähenemään, ja jos on psyykkistä stressiä, jota ei varsinaisesti saada vähenemään, niin voidaanko me niin kuin opetella esimerkiksi jonkun ammattilaisen kanssa, että miten me voitaisiin suhtautua siihen stressiin toisella tavalla tai toimia meidän elämässä jollain toisella tavalla niin, että me ei stressattaisi niin paljon. Tai tarviiko tehdä isojakin elämänmuutoksia, että se stressi hellittää. No sitten tuetaan lisämunuaiskuoren hormonien tuotantoa ja tässä niin kuin esimerkiksi ravintolisin, yrtein ja sitten tuetaan ruoansulatusta ja suolistoa. Se, mitä myöskin voidaan tehdä, niin tuetaan tätä hormonin metaboliittien poistumista kehosta. Ja tässä tarvitaan muun muassa tarpeeksi kuitua ja vältetään ummetusta, jotta meillä poistuu ne metaboliitit sitten niin kuin riittävän hyvin. Että ne ei tavallaan, jos meillä on ummetus, niin tapahtuu semmoista niin kuin hormonimetaboliittien takaisin imeytymistä. Ja silloin saattaa olla, että tiettyjä hormonimetaboliitteja on liikaa ja sitten taas toisia liian vähän. Ja tähän samaan liittyy myöskin sitten maksan myrkynpoistojärjestelmän tukeminen. No, tässä on nyt vain pari mainittu. Toki niin kuin hormonitoiminnalle on paljon tärkeitä ravintoaineita, mutta muun muassa E-vitamiini ja sukurauhasille myös jodi. Ja sekä miehille että naisille on olemassa ravintolisia ja yrttejä tukemaan sukuhormonitasapainoa. Ne on valittava sitten yksilöllisesti. No sitten tässä on enemmän tästä stressin vaikutuksesta kortisoleritykseen. Ja aloitetaan vaikka tästä aivokuvasta. Että jos meillä on pitkään kohonneet kortisolitasot stressistä, niin ne alkaa vaikuttamaan, ne alkaa olemaan haitallisia meidän aivoille, muun muassa hippokampukselle, joka vastaa muun muassa muistitoiminnoista. Ja koska meidän elimistö suojelee aika tarkkaan meidän aivoja, sitten jossain vaiheessa saattaa tapahtua semmoista, tai usein tapahtuukin, että jos se stressi jatkuu, niin sitten se elimistö näkee tarpeelliseksi alkaa laskemaan siitä huolimatta niitä kortisolitasoja, jotta se suojelee esimerkiksi meidän niin kuin keskushermostoa ja aivoja siltä kortisolin vaikutuksilta ja myöskin kohonneiden verensokereiden vaikutuksilta. Ja sen takia usein pitkäaikaisessa stressissä ne kortisolitasot ensin kohoaa, sitten ne saattaa mennä vähän sekaisin ja sitten ne alkaa laskemaan. Ja tässä mä oon näyttänyt tämmöisillä värikoodeilla tätä. Tämä on semmoisesta Nordic Laboratoriesin testistä, jossa syljestä mitataan kortisolitasoja 4 vuorokaudessa. Ja tällä tavalla saadaan, tämä sininen käyrä, sininen alue tässä niin kuin näyttää sen, että tällä kortisolin erittymisellä on tämmöinen vuorokautinen käyrä, ja se on niin kuin täällä aamulla pitäisi olla korkeimmillaan, ja sen jälkeen se laskee aika matalallekin. Ja nämä vihreät pallot tässä edustaa niitä sylkinäytteitä semmoiselta ihmiseltä, jolla ei ole stressiä ja jolla on kortisolin eritys täysin normaalia. Tämä on niin kuin, no tietenkin, koska näitä stressaantuneilta ja huonokuntoisilta ihmisiltä usein mitataan, niin harvoin nähdään ihan täydellistä niin kuin tulosta. Mutta sitten, mitä tapahtuu, kun on sitä stressiä, niin tässä sitä voi kuvata esimerkiksi nämä punaiset pallot. Jos tässä on vaikka niin kuin hirveä työrupeama menossa ja ei saa oikein kunnolla nukuttuukaan ja on stressiä ja jännitetään, miten ne työkuviot menee ja vaikka tämmöinen, niin ne voi olla tilapäisesti tällä tavalla koholla. Tilapäisesti myöskin verenpaineet voi silloin nousta. Voi tulla nukkumisvaikeuksia, koska täällä niin kuin illassa ne on näin koholla. Tämä on aika tyypillinen kuvio siinä vaiheessa, kun on akuutti stressi päällä. Mutta sitten kun se stressi jatkuu pitempään,
niin voidaan nähdä tämmöistä vähän, että se stressikäyrä tai siis tämä kortisolin erittymisen käyrä ei noudata enää semmoista normaalia. Että se voi olla tällainen vähän niin kuin sekaisin. Ja sitten edelleenkin, jos ihmiseltä ei saada stressiä alenemaan, niin jossain vaiheessa ajaudutaan sitten mahdollisesti tällaiseen tilanteeseen, että ne kortisolit on tosi alhaalla, ihminen on tosi väsynyt, huonovointinen ja niin kuin flegmaattinen. Ja saattaa kuitenkin olla niin kuin semmoista ahdistuneisuutta, koska sitten kun sun kortisolit on matalalla, niin sun verensokeri laskee, ja jotta sun elimistö pystyy kompensoimaan sitä, niin sitten pitää erittää vaihtoehtoista stressihormonia, eli adrenaliinia. Et adrenaliinilla tavallaan sit saatetaan elää, ja sen takia usein burnoutissa oleva ihminen saattaa olla sitten niin kuin hyvin semmoinen hermostunut ja ahdistunut, ja vaikka väsyttäisi, niin ei välttämättä saa unta ja tämmöistä. Mutta on aina semmoisia juttuja, että näitä ei voi oikein arvata. Että nämä pitää, niin kuin, se pitää kartoittaa se tilanne ja parempi silloin tehdä vähän tämmöisiä tarkempia tutkimuksia. No sitten mennään tähän korkeaseen kortisoliin, miten se näkyy kropassa. Et täytyy aina muistaa, että toisilla ihmisillä se voi näkyä eri tavalla ja voi olla joku muukin tilanne, mikä on siellä vaikuttamassa. Mutta yleisesti mä oon ottanut tähän kuvan semmoisesta ihmisestä, jolla on korkeat kortisolitasot. Se nostaa verenpainetta ja se voi aiheuttaa niin kuin katapolia ja lihasheikkoutta, koska sitä energiaa otetaan sitten esimerkiksi lihaksista. Reidet hupenee, niin kuin tässäkin kuvassa. Vatsa on iso, mutta reidet on pienet. Voi tulla niin kuin huonoa palautumista liikunnasta, varsinkin jos myöskin se tämmöinen sukuhormonien esiaste DHEA on alentunut. Ja sitten voi tapahtua, vaikka kuinka liikkuisi, niin tavallaan se liikkuminen on tässä vaiheessa sitten lisästressi ja tuottaa lisää sitä kortisolia, niin rasva kertyy vyötärölle ja tapahtuu lihomista ja sitten myöskin niin kuin saattaa tulla tänne sitä rasvaa tämmöiseksi niskakyhmyksi. Ja sitten samoin niin kuin kasvoihin voi tulla tämmöistä niin kuin pöhötystä ja rasvaa. No, sitten voi tulla myös iho-ongelmia, raskausarpia, aknea, mustelmataipumusta. Voi olla mielialaongelmia, mielialojen heittelemistä, masennusta, aggressiota, ahdistuneisuutta, univaikeuksia. Sekä korkeat että liian matalat kortisolitasot aiheuttaa univaikeuksia. Ja sitten pitkässä juoksussa luut voi heikentyä. No sitten matalan kortisolin oireita, mä löysin tämän kuvan, niin mun mielestä tämä kuvaa niin hyvin sitä vaihetta, kun ollaan jo tavallaan kuin vähän varjo entisestään. Usein nämä ihmiset saattaa olla jo työkyvyttömiä ja niin kuin melkein niin kuin petin pohjalla, koska nämä oireet on kovia, uupumusta, heikotusta, pahoinvointia, ahdistuneisuutta, heikkoa stressinsietokykyä, särkyjä siellä täällä, ja tämä voi liittyä nämä säryt myös muun muassa kilpirauhashormonia ja progesteroninkin vajaukseen, ja sitten univaikeuksia, vapinaa, sitten elektrolyyttitasapainon häiriöitä, esimerkiksi, ja sitten kramppeja esimerkiksi, kyvyttömyyttä sietää fyysistä tai psyykkistä rasitusta, yliviritteneisyyttä, mahasuolikanavan oireet, ruokahaluttomuus tai liikasyöminen, jotkut laihtuu, ei kaikki. Sitten voi olla tämmöistä herkästi säikkymistä ja kirkkaat valot saattaa häikästä. No sitten muuta näistä kortisolitasoista. Ne saattaa olla eri labrakokeissa ihan niin kuin ok tämmöisissä stressittömissä oloissa. Et esimerkiksi jos sä teet ton sylkitestin semmoisena niin sanottuna hyvänä päivänä, kun sä et stressaa, mutta sitten taas tämmöinen kroonisesti stressaantunut keho ei välttämättä adaptoidu tähän stressiin, ja sitten on erilaisia sekamuotoisia oireita stressaavissa tilanteissa. Ja tämmöistä stressaantunutta kehoa ja mieltä, niin ne on usein helpompi hoitaa vielä siinä vaiheessa, kun ne kortisolitasot ei ole päässyt romahtamaan.
että se tilanne ei silloin ole kehittynyt vielä niin pitkälle. Kun sitten taas koululääketiede tuntee tästä lähinnä ääripäät, eli Cushingin syndrooman, jossa niin kun kortisolitasot on ihan huiman korkeat, tai sitten Addisonin taudin, jossa niin kun kortisolitasot on vaarallisen alhaalla. Mutta sitten funktionaalinen lääketiede hoitaa niin kun kokonaisvaltaisesti, ottaa sen tilanteen huomioon ja niin kun ottaa myöskin ne oireet paremmin huomioon. Ei seurata vaan sitä, että onko tilanne todella vakava patologinen vai onko siellä on myöskin näitä niin kuin välimuotoisia tiloja, jotka myöskin ansaitsee huomion ja voi vaikuttaa jo ihan tosi paljon siihenkin, että onko ihminen työkykyinen ja minkälainen on elämänlaatu. Koska kyllä niin kuin pitkäaikainen rasitus ja stressi saa ihmisen työkyvyttömäksi ennemmin tai myöhemmin, jos mitään ei tehdä. Toisinaan tarvitaan ainakin tilapäisesti kortison korvaushoitoa lääkäriltä. No sitten nämä kortisolitasot ja ravintoterapeuttinen hoito. Eli mitä me voidaan sitten oikeasti tehdä? No se ruokavalio täytyy olla niin kuin yksilöllinen ja riittävän kattava. Ravintolisäohjelma on myös tärkeä. Et ei yleensä auta, että me otetaan vain paria ravintolisää, vaan sitten joudutaan ehkä vähän terapeuttisempiin määriin ja niin kuin kattavampiin ravintolisäohjelmiin. No noin oikeastaan semmoinen kaiken perusta sitten tietenkin sen stressin hallinnon lisäksi. No tässä on sitten erityisen tärkeää lisämunuaisille esimerkiksi C-vitamiini, eri B-vitamiinit ja varsinkin B5 eli pantoteenihappo ja myöskin sitten A-vitamiini ja magnesium. No sitten korkeisiin kortisolitasoihin on usein saatu apua myös näistä adaptogeenisistä yrteistä kuureittain ja erilaisilla kombinaatioilla. Ja nimenomaan ehkä, kun ajatellaan, että tapaan aika paljon sellaistakin ajattelua esimerkiksi tuolla vertaistuessa tai muuallakin, että koitetaan stressiä hoitaa yhdellä ainoalla adaptogeenisella yrtillä ja ajatellaan, että kun otetaan isoa annosta, niin se olisi parempi, kun se voi itse asiassa silloin olla huonompi asia. Et usein semmoiset niin kuin adaptogeenisten yrttien kombinaatiot on toimivia, koska ne tukee silloin eri yrttien vaikutukset toisiansa. Ja fosfoseriini on semmoinen ravintolisä myöskin, mistä on usein silloin apua. Mutta nämä voi pahentaa itse asiassa sellaisissa tapauksissa, jos ei olekaan diagnoosi tavallaan tai ei ollakaan arvioitu oikein. Et jos ei olekaan kortisolit koholla, niin silloin näistä voi tulla ongelmia. Eli ehkä enemmän näillä vitamiineilla mennään ja ollaan varovaisempia yrttien käytössä siinä vaiheessa, jos kortisolitasot on päässyt laskemaan. Et nämä matalista tai heittelehtivistä kortisolitasoista kärsivät saattaa sietää aika huonostikin adaptogeeneja. Esimerkiksi mulla kävi semmoinenkin, että asiakas oli ihmetellyt, että minkä takia hänelle ihan niin kuin, miksi hän voi niin kuin psyykkisesti niin huonosti, että tuli niin kuin, alkoi ahdistaa erilaiset asiat ilman, että elämässä oli sattunut mitään sen kummempaa. Ja sitten kävi ilmi, että hän oli alkanut kokeilemaan asvakandaa, mikä monia ihmisiä niin kuin tasapainottaa ja rauhoittaa, mutta hänelle se ei sopinut. Et joskus noista yrteistä voi tulla ihan päinvastaisia vaikutuksia. Et yrttien suhteen on hyvä osata kuunnella kroppaa, varsinkin tämmöisissä rasitustiloissa. Ja tämmöinen yrtti kuin reissi eli lakkakääpä on yksi niistä, mikä on monelle ollut avuksi myöskin niille, joilla on alakanttiset kortisolitasot. Ja tämäkään sovi kaikille, että joskus jos on vaikka joku homealtistus tai sitten penisiliiniallergia, niin ei välttämättä sovi nämä lääkkeelliset sienet. No sitten on tärkeää tämä stressin lähteiden tunnistaminen ja hoitaminen kuitenkin. Tässä minulla on alun perin ollut flappitaulu, kun mä oon face to face tätä. Mä otan tämän tästä pois. Anteeksi, että täällä on yksi sana, joka oli siellä turhaan. No sitten vähän tarkemmin tästä stressin vaikutuksista
kilpirauhashormoneihin. Autoimmuunityreoidiittia eli autoimmuunitulehdusta kilpirauhasessa on pääosin kahta tyyppiä. Samalla ihmisellä voi olla eri aikoina tai yhtäkin aikaa vasta-aineita molemmista tyypeistä. Eli on tämmöinen Hashimoton tauti, jossa pääosin on vajaatoimintaoireet, muun muassa palelu, lihominen, masennus, kivut, ihon kuivuminen, uupumus. Ja sitten on Basedowin tauti, jossa on liikatoiminta, kuten nopea sykelaihtuminen, uupumus ja levottomuus. Mutta tämä johtaa tämä tauti usein lopulta vajaatoimintaan, jos se kilpirauhanen tämän tulehduksen seurauksena tuhoutuu, tai sitten se joudutaan leikkaamaan, tai se tila hoidetaan radiojodihoidolla. No tästä autoimmuunityreoidiitin etiologiasta ei ole vielä ihan yksimielisyyttä, mutta tämän tilan puhkeamisen taustalla lienee useatkin mahdolliset syyt. Stressi, geneettinen alttius, infektiot, suolen lisääntynyt läpäisevyys, raskasmetallialtistus. Ja autoimmuunisairauksissa on aina kysymys siitä, että immuniteetissä on epätasapainotila ja sitten elimistö käy omien kudostensa kimppuun. No mistä sitten tämmöiseen tilaan apua? No lääkityksiä saatetaan tarvita. Ja sitten funktionaalisen lääketieteen parissa on havaittu, että potilaat saa hyvää apua tämmöisestä autoimmuuniruokavaliosta. Ja se on aika tämmöinen niin kuin paleotyyppinen, ei luolamiestyyppinen se ruokavalio. Ja lisäksi sitten niin kuin stressinhoito, ravintoliset ja yrtit. Eli niin kuin sitä sairastutaan me mistä vaan. Ei pidä hoitaa pelkkää kroppaa, pitää hoitaa meitä kokonaisina ihmisinä. Tässä on sitä ruokavaliosta. Ja tuossa niin kuin autoimmuunipaleo ruokavaliossa, jota noudatetaan yleensä korkeintaan vain 3 kuukautta, jonka jälkeen otetaan lisää ruoka-aineita käyttöön, jos vaan mahdollista. Ja siinä poistetaan muun muassa kaikki roskaruuat, sokeri ja tämmöiset, viljat, palkokasvit, maitokasvit, maitotuotteet, koisokasvit ja määräaikaisesti nämä kaikki, koska se on aika riisuttu ruokavalio. Ja tämän tarkoitus on niin kuin tasapainottaa sitä tilannetta sekä suolistossa että immuniteetin kannalta. Ja tämä tämmöinen paleo kautta antitulehduksellinen ruokavalio, niin sitä voidaan toteuttaa monella tapaa. Ja niin kuin kuten monissa muissakin ruokavalioistyypeissä, eli kaikki tavat ei ole fiksuja. Eli jos me esimerkiksi niin kuin tässä kuvassa niin syödään paljon proteiinia ja rasvaa, mutta tuore ruoka ja hedelmät ja kasvikset ja marjat jää vähemmälle, niin eikä me pelkästään luusoppaakaan keitetä. Et tässä on ehkä semmoinen aika hyvä setti tässä, tämmöinen niin kuin antitulehduksellisen ruokavalion kuva. Siellä on eri proteiini- ja rasvanlähteitä, mutta on paljon vihanneksia, kasviksia, marjoja ja eri värejä. No sitten tästä aivojen hormoniohjauksen heikkenemisestä kilpirauhasasioissa. Siellä on taustalla stressiä, virheravitsemusta, ravintopuutoksia ja nämä asiat inflammoi eli aiheuttaa matala-asteista tulehdusta. Ja siellä taustalla saattaa olla myös kroonisia infektioita. Ja tämä voi häiritä sitten tätä hypotalamus-aivolisäakselin hormoniohjausta. Silloin voi tulla niin kuin sinne niin kuin aivojen ohjaamaan hormonitoimintaan muunkinlaista häiriöä, koska sitä ohjausta tulee esimerkiksi lisämunuaisille, sukurauhasille ja kilpirauhaselle. Et usein käykin niin, että jos on yksi näistä hormonivaivoista, vaikka jos meillä on sukurauhasten hormonit ottanut tavallaan kipeätä vaikka stressistä ja muista rasitustiloista, vajaa ravitsemuksesta tai jostain muusta, niin myöskin sitten ajan mittaan tai jo ennen se järjestys vähän vaihtelee ihmisillä, mutta samoilla ihmisillä on usein ongelmia sekä lisämunuaisen, sukurauhasten ja kilpirauhasen niin kuin hormonien kanssa. No tässä on kuvattu tämä, miten se toimii
hypotalamuksen erittämä ohjaushormoni TRH ja aivolisäkkeen erittämä ohjaushormoni TSH, niin ne voi jäädä sitten vajaaksi ja eivät käskytä silloin riittävästi kilpirauhasta tuottamaan hormoneja. No sitten tämä niin kuin solutason kilpirauhasen vajaatoiminta, mitä tunnetaan vielä aika huonosti. Sillä on tämmöinen englanninkielinen ilmaisu kuin non-thyroidal illness. Ja löydätte sen kyllä esimerkiksi PubMedistä. Ja tämä on, niin kuin, jos se suomennetaan, niin se on tämmöinen niin kuin kilpirauhasesta riippumaton kilpirauhasen vajaatoimintaoireisto. Ja sitten se, mitä niin kuin siellä solutasolla voi muutakin olla, niin virheravitsemuksen ja ravintopuutosten vuoksi niin kuin solukalvot ja solun hormonireseptorit ei välttämättä toimi optimaalisesti ja kilpirauhashormonit ei sen takia pääse niin hyvin vaikuttaa. Mutta siis se, mikä siellä on taustalla tämmöisessä, kaikki kilpirauhasen vajaatoimintaoireisto ei siis ole johdu niin kuin kilpirauhasesta tai aivoista, vaan se on usein tämmöinen elimistön turvamekanismi. Ja niin kuin silloin niin kuin erilaisissa rasitustiloissa vähennetään aineenvaihduntaa. Ja tällöin tapahtuu sillä tavalla, että T4-hormonista ei muunu yhtä paljon tämmöistä aktiivista T3-hormonia. Ja silloin nähdään, että verikokeissa on isompi määrä RT3-hormonia. Tätä mittausta ei ole tällä hetkellä Suomen laboratorioissa, mutta muun muassa Nordic Laboratorien testejä käyttäviltä asiantuntijoilta on mahdollisuus saada tämmöistä mittausta. Esimerkiksi tietyiltä funktionaalisilta lääkäreiltä ja sitten meiltä ravintoasiantuntijoilta. No mikä tämmöisen solutason kilpirauhasen vajaatoiminnan sitten syynä voi olla? No mikä tahansa kova ja pitkäkestoinen tämmöinen henkinen tai fyysinen stressi, liian vähäinen syöminen, varsinkin yhdistettynä kovaan treenaamiseen, vaikeat hormoniepätasapainotilat, esimerkiksi vääränlainen kilpirauhaslääkitys, hoitamaton kortisoliepätasapaino. Sitten voi olla tämmöistä hiilareiden eli hiilihydraattien liiallista rajoittamista, varsinkin pitkäaikaisesti. Sitten voi olla kroonisia infektioita, kuten mykoplasma tai borrelioosi. Tai sitten esimerkiksi isot leikkaukset, palovammat ja traumat voi olla siellä taustalla. Tai sitten homealtistus. Sitten sukuhormonin epätasapainokin tosiaan vaikuttaa näihin kilpirauhashormoneihin. Esimerkiksi naisilla usein tulee epätasapainoa progesteronin ja estrogeenin välille. Progesteroni se usein alkaa laskemaan, koska siitä tehdään kortisolia. Ja sitten taas estrogeenia saattaa tiettyinä metaboliitteina jäädä liikaa. Ja nämä vaikuttaa sekä miehillä että naisilla monellakin eri biokemiallisella mekanismilla. Ja esimerkiksi naisilla just tämä lisääntynyt estrogeenin eli estrogeenin dominanssi, niin se lisää kilpirauhashormonien sitoutumista veren proteiineihin, jolloin silloin vähemmän vapaata kilpirauhashormonia on käytettävissä. Eli jos naisella on estrogeenitasot korkeat, niin sillä voi olla kilpirauhasen vajaatoimintaoireisto, tai jos hänellä on jo kilpirauhasen vajaatoiminta ja siihen lääkitys, niin sitä lääkitystä tarvitsee olla sen takia enemmän, koska siellä on sitä estrogeenia. No miten me sitten kilpirauhasta ravitsemuksellisesti? No tässäkin se yksilöllinen ruokavalio ja hyvä perusravintolisäohjelma on tärkeää. Ja ravintolisista keskeisimmät on esimerkiksi seleeni ja jodi. Ja sitten kilpirauhashormonien reseptoreille tarvitaan myös A-vitamiinia. Ja kilpirauhashormonien muodostusprosessissa on tärkeää myös rauta, sinkki ja kupari. Tärkeää tietenkin saada ne ravintoaineet ruuasta ensin imeytymään kunnolla. Eli sitä ruoansulutusta on tärkeää tukea. Sitten jotkut käyttää kilpirauhashormonien boostaamiseen tyrosiiniaminohappoa, koska sitä on kilpirauhashormonin rakenteessa, mutta on hyvä sitten tiedostaa, että sitä on myös katekoliamiinien, esimerkiksi adrenaliinin rakenteessa. Eli siis tämmöiselle ylivirittyneelle stressipotilaalle ei välttämättä
tyrosiinisovi, koska siitä voi tulla samanlaiset oireet kuin sitten kilpirauhasen liikatoiminnassa, ja joskus se sekoitetaankin se lisääntynyt adrenaliinin määrä. Luullaan, että ollaan aiheutettu kilpirauhasen liikatoiminta. Eli tämän tyrosiinin kanssa niin olkaa maltillisia ja ehkä ennemminkin sellaisille kilpirauhaspotilaille sopii, jotka on niin kuin semmoisia ylirauhallisia ja hyvin väsyneitä. No seleenin rooli, niin sillä on kaksi tärkeää roolia noissa kilpirauhashormoneissa. Se on tämmöisen glutationniperoksidaasi-entsyymin, joka on antioksidantti, niin ainesosa, ja se suojaa kilpirauhasta. Ja se on myöskin tämmöisissä deodenaasi-entsyymeissä rakenteessa, jotka muuntaa kilpirauhashormoneja niin kuin joko aktiiviseen tai epäaktiiviseen muotoon. Näitä ei tarvitse muistaa, mutta mä laitoin tähän vaan niin kuin tämmöiseksi lisätiedoksi. No, jodin rooli on sitten se, että sitä on kilpirauhashormonin rakenteessa. Että tässä nämä harmaat pallokuviot tässä on niin kuin 2 tuommoista tyrosiiniaminohappoa liitettynä yhteen. Ja sitten nämä violetit pallukat kuvastaa tässä jodiatomeja. Ja kun tässä on 3 jodiatomia, niin tämä on siis T3-hormoni, eli aktiivinen kilpirauhashormoni, tämä molekyylimalli. No sitten mennään vähän stressaantuneen ihmisen ruokavalioon. Me ei käydä sitä niin kuin yksityiskohtaisesti läpi, mutta ehkä enemmän niin kuin psyyken tasolta. Että mitä meille tapahtuu silloin, me ollaan stressaantuneita. Meille tulee usein silloin erilaisia mielihaluja, tai me ei muuten niin kuin jakseta tai ei pystytä keskittymään sen miettimiseen, mitä nyt tässä tilanteessa, kun ollaan stressaantuneita, olisi fiksuinta syödä. Ja sitten me saatetaan ruokkia sitä stressiä vielä lisää sillä, että me saadaan ne verensokerit kohoamaan entisestään, kun jo itsessään ne stressihormonit kohottaa sitä. Ja sitten kun ne verensokeritasot pomppaa ylös, niin ne sieltä tippuu nopeasti alas. Ja se vielä lisää sitä stressioireilua, kun meillä on tämmöiset niin kuin poukkoilevat verensokeritasot. Eli tämmöisiä meillä tekee mieli, eikö totta? Aika helposti silloin, kun on vähän stressiä. Mutta semmoisessa tilanteessa on ihan hyvä kysyä itseltänsä, että kumpi täällä oikein määrää, minä vai ruoka. Ja tässä on vähän mallia sitten siitä. Kaikki tietää, että on hyvä heivata mäkeen sokeri, valkojauhotuotteet, karkit, kakut, roskaruoka, jäätelö, limpparit, liika alkoholia, tämmöiset. Ne on enemmän sellaisia erityistilanteiden ruokia, mutta ei jokapäiväisiä. Tässä on tämmöinen ajatus, että ei jäädä murehtimaan sitä, mistä me luovutaan, vaan iloitaan siitä, mitä saadaan tilalle. Koska kun me syödään hyvin ja terveellisesti, ensinnäkin se on herkullista ruokaa. Meidän ei tarvitse siinä mielessä luopua herkutteluista. Herkutellaan mieluummin terveellisellä ruoalla. Mutta silloin kun me syödään terveellisesti, niin meillä on paremmat niin kuin mahdollisuudet taistella sitä eri stressin muotojen vaikutuksia vastaan. No miten me sitten voidaan toipua tämmöisestä stressin aiheuttamista terveysongelmista? Varmaan kaikille tulee niitä jossakin muodossa ja jossain vaiheessa elämää. No ensinnäkin, jos me saadaan sitä stressihanaa pienemmälle, niin aina parempi. Ja niin kun se tapahtuu 2 tavalla. Joko me pystytään vaikuttamaan niihin stressin aiheuttajiin, sekä fyysisiin, psyykkiseen ja psykososiaalisiin tekijöihin. Mutta jos me ei eihän me voida aina tilata niin kun elämää, kun jostain Elloksen luettelosta ihmisille sattuu ja tapahtuu. Ja joskus me ollaan sellaisessa tilanteessa, mihin me ei voida täysin vaikuttaa. No sitten tulee nämä stressinhallintakeinot myöskin. Et niin kun, miten me opitaan. Onko se sitten esimerkiksi jotain tämmöistä mietiskelyä, rentoutumisharjoituksia, hengitysharjoituksia, mindfulnessia ja toisaalta sitten taas tämmöisiä kognitiivisia keinoja, että miten me suhtaudutaan niihin stressin aiheisiin, mitä me ajatellaan niistä ja
miten me hallinnoidaan meidän toimintaa stressitilanteissa, niin näitäkin on ihan hyvä miettiä ja hankkia niihin tarvittaessa sitten ammattiapua. Se ei tarkoita, että niin kun, sit olla tosi vakavassa tilanteessa, jos me haetaan apua niin kun stressistä selviämiseen, vaan niin kun aivan terveet ja työssä käyvätkin ihmiset voivat hankkia tällaiseen niin kun neuvontaa. Ja se, että me saadaan stressihanaa pienemmälle, niin sitten me saadaan myöskin sitä kautta nämä ravitsemukselliset keinot toimimaan paremmin. Et jos stressiä on koko aika tosi paljon muodossa tai toisessa, niin silloin se on pienempi se vaikutus, vaikka me kuinka laitettaisiin niin kuin ravitsemuskuntoon. Sitten toinen on tämä, mitä kautta me voidaan myöskin niin kuin vaikuttaa, niin tämän ruoansulatuksen, suoliston huomioiminen, yksilöllinen ruokavalio, yksilöllinen ravintolisäohjelma, yksilöllisesti valitut yrtit ja sitten myöskin niin kuin näiden keinojen tasapainottava vaikutus hormoneihin. Eli se hoitaminen on semmoista kokonaisvaltaista. Siinä otetaan koko ihminen huomioon. Ja ei pelkästään ruoka, ei pelkästään tunteet ja ajattelu ja toiminta, vaan koko paketti. Tässä oli tämä meidän aineisto ja me ollaan aika hyvin aikataulussa, koska nyt kello on 2 yli. Ja tässä lopussa mä vielä esittäisin sitä, että mistä te löydätte meidän ravintoasiantuntijoiden yhteystietoja, jos teistä tuntuu, että te haluatte lisäapua. Että tuntuu, että on jotain, minkä kanssa te ette halua pähkätä vaan yksin, vaan tarvitsette siinä vähän tukea ja apua ja tsemppausta ja neuvontaa. Menkää tämmöiseen nettiosoitteeseen kuin suomenravintoterapia.fi. Sieltä löytyy meidän ammattilaisten yhteystietoja ja käykää kurkkaamassa myös meidän blogia, minne päivittyy säännöllisesti kaikkia mielenkiintoisia ravitsemusaiheisia kirjoituksia. Ja nyt tässä vaiheessa sitten ottaisin niitä kysymyksiä mielelläni vastaan. Kiitos Niina tosi paljon. Nyt täällä ei ole kukaan rohkea vielä kommentoinut, mutta nyt voisi ainakin sitten, jos jäi tuohon luentoon liittyen kysymyksiä tai jotain selvennystä ehkä johonkin alueeseen, niin kysykää ihmeessä. Nyt on meiltä vielä reilusti aikaa tai mitä tahansa nyt periaatteessa ravitsemukseen liittyvää. Ei tarvitse olla mitenkään spesifisesti tuohon liittyvää. Joo, siis mä tiedän, että se on hyvä, että me nauhoitetaan tämä, koska tämä on niin tuhti aineisto. Että tähän kannattaakin ehkä vähän palata ja vaikka pysäyttää se johonkin, jos haluaa tarkastella jotain kuvaakin sieltä vähän niin kuin enemmän. Ja toki nyt kun me ei tiedetä välttämättä, ketä kaikkia teitä siellä linjoilla sillä lailla on, että mikä se on se oma tilanne ja taso ja tietotaito ja tarve, niin myöskin on vaikea sillä lailla niin kuin kohdentaa sitä. Et jos ei saa tulla myöskin ääneen kysymään, mutta jos ei halua linjoille itse, niin siihen voi laittaa siihen chattiboksiin. Ja sitten myöskin voi laittaa palautetta ihan tämän webinaarin jälkeenkin toimisto@suomenravintoterapia.fi. Ihan siis palautetta siitä, että miten koitte tämän ja myöskin mielellään sitten toiveita tuleviin webinaareihin, aiheita ja vähän sitä ehkä, että haluatko enemmän niin kuin käytännön juttuja. Tässä oli nyt niin tällainen hyvä tiivis paketti, aika paljon siis teoriaa ja hieman käytäntöä ja kaikkea siltä väliltä, niin tietenkin kaikki parhaitenhan tämä homma toimisi niin, että tarjotaan sitä, mitä halutaan. Mutta katsotaan, nyt täällä on kysymys, niin kun stressi
Eli kortisoli vaikuttaa aivoihin ja muistiin. Eli jos kortisoli on ollut pitkään koholla ja se saadaan normalisoitua, niin palautuuko aivotoiminta, eli muisti, vai onko vahinko pysyvää? Mä en tiedä, tiedetäänköhän toi edes vielä vai tutkitaanko sitä vielä vai onko se vieläkin vähän niin kuin ainakin tieteen näkökulmasta kysymysmerkki. Mutta kyllä sitä siis taatusti tapahtuu, sitä palautumista, mutta se, että onko se vahinko pysyvää, niin varmaan liittyy myöskin tai riippuu myöskin siitä, että kuinka pitkäaikainen se rasitus on ollut ja minkälaisia ravintopuutoksia on ollut ja onko muita tämmöisiä niin kuin aivotoimintaa heikentäviä tekijöitä ollut läsnä. Sitä on varmaan monen asteista, mutta useinhan siis niin kuin stressi on vaikuttanut myöskin ruoansulatukseen ja se on johtanut myös esimerkiksi silloin B12-vitamiinin puutoksiin, voi olla rasvahappojen puutoksia, voi olla aminohappojen puutoksia ja kyllä niin kuin mulla on ainakin mun työstäni sellainen kokemus, että aika hyvin palautuu, koska siis niin kuin ihmiset on yleensä aika riemuissaan siitä, kun niillä alkaa niin kuin aivotoiminta niin kuin tämmöisen pitkällisen rasitus- ja sairastamistilan jäljiltä niin kuin kohentuu. Mulla on itselläkin tämmöisestä niin kuin kokemusta, että ihan kun heräisi vähän niin kuin henkiin sellaisen niin kuin tai heräisi niin kuin jostain unesta. Ja niin kuin, usein sekä niin kuin, se sillä kokonaisvaltaisella hoidolla on aika tärkeä osuus. Sillä, että varmistetaan, että saadaan just niitä ravintoaineita. Niin keholla on kyllä silloin hyvin tämmöinen niin kuin, aikamoinen voima alkaa uudistamaan itseään. Sanoisin, että kyllä se aika hyvin palautuu. Ja näin me ainakin halutaan uskoa, olla optimistisia. Eli aina kun itseään huoltaa ja elimistöllä on taipumus hakeutuu balanssiin ja tasapainoon, kun sille se sallitaan vaan, niin varmaankin mitään sellaista pysyvää ongelmaa niin harvemmin jää siis ihan niin kuin näin keskiverto. Joo, siis mulla myöskin hyvin iäkkäilläkin on tapahtunut paljon tämmöistä aivollista virkistymistä. Ja sitten niin kun, tämähän ei ole pelkästään ravitsemuksellinen asia, että kyllä sitten aivojahan tarvii jumpatakin. Eli sitten, että mitä kaikkea siis liikunta, käsityöt ja aivojen vaivaaminen erilaisilla niin kuin pulmatehtävillä ja kaikki tämmöiset asiat niin kuin, tässä on tärkeää, ei pelkästään sit se ravinto. No niin, otetaan sitten lisää kysymyksiä, kun nyt näitä tuli tänne. Toimiiko adaptogeeniset yrtit ja fosfoseriini, jos on Cushing? No jos on ihan Cushing, niin sitten täytyy selvittää, että tämä nyt menee sitten lääketieteen puolelle. Ja tämä, mitä mä kerron, ei voi olla virallista tietoa, koska en ole lääkäri. Mutta sen verran tiedän lääketieteestä ja tästä endokrinologiasta, että Cushingin taustasyy pitää selvittää. Et sitten kyllä varmaan jotain semmoista apua voi saada yrteistä ja fosfoseriinistä, jos on Cushing, mutta jos siellä on taustalla esimerkiksi joku kasvain, niin se saattaa olla, että sen vaikutus on siihen hormonitoimintaan niin iso, että pelkästään tämmöinen yrtti ja fosfoseriini ei välttämättä auta, eikä se ole sitten välttämättä tämmöinen niin kuin pysyvä ratkaisu. Joo. Tämäkin varmaan on vähän semmoinen tilannekohtainen. No sitten kalaöljyjen käytöstä. Mitä annostusta suosittelet EPA-DHA? No jos se riippuu vähän tilanteesta ja mikä on tila kehossa. Tätähän voidaan myöskin mitata noilla funktionaalisen lääketieteen testeillä ihan vaikka veritippatestinä kotoa. Ei välttämättä tarvitse lähteä antaa putkiverta tuonne laboratorioon. Ja voidaan vähän tarkastella niitä tasoja. Toisaalta voidaan tarkastella, minkälaiset sun tulehdustasot on, minkälaisia sairauden tiloja ja oireita on. Ja voidaan siitä vähän päätellä, että miten paljon on sitä inflammaatiota. Ja toi DHA on myöskin sitten niin kuin aivojen ja hermoston rakenteelle tärkeä. Ja sitten toi
EPA on enemmän sit sellainen, niin kuin, vaikuttaa enemmän niin kuin tulehdusta estävästi. Kumpaakin tarvitaan, mutta sitten tuo määrä, jos ei tiedetä tarkkaan, niin purkin kyljen, niin kuin sen purkin annostuksen, pakkauksen annostuksen mukaan. Et esimerkiksi jos otetaan tämmöinen valmiste kuin Ekolomega-kalaöljy, joka on semmoinen hyvin, hyvin luonnollinen kalaöljy, niin siinä voi olla niinkin iso haarukka kuin että 1 teelusikallinen - 1 ruokalusikallinen päivässä, riippuen ihan tilanteesta. Et usein sitten, jos on jotain sydän- ja verisuonisairauksia tai tulehdustiloja, niin sitten ollaan isommassa annostuksessa, mutta sitten täytyy huomioida lääkitys, että jos on esimerkiksi marevan lääkitys, niin se täytyy silloin olla säännöllistä ja neuvoteltu lääkärin kanssa se omega-annostus. Se ei saa sitten, se pitää olla säännöllistä, ettei se muuta sit sitä verenvuototaipumusta suuntaa tai toiseen. Tämä oli vähän vaikea vastata silleen, niin kuin, eikö totta, Susa, vähän silleen niin kuin suoranaisesti. Niin, ja sitten kun siinä on sekin toinen puoli, että kun kovasti puhutaan just tästä niin kuin omega-tasapainosta, niin ihmisillä niin kuin iskostuu päähän sit se, että mitä enemmän sitä parempi. Sitten on just se päinvastainen tilanne, jos ei tiedetä, jos on esimerkiksi immunosuppressiivinen henkilö, niin sehän edelleen lamaa sitä omaa immunipuolustusta, että ei kannata niin kuin hirveästi poiketa niistä purkin kyljestä, jos ei ole tietotaitoa ja mitattu, että se on aina sitten vähän riski. Joo, ja sitten semmoisenkin sanoisin, että jos pitkäaikaisesti käyttää omega-3-rasvahappoja, EPA ja DHAta, niin siitä voi tulla myös vähän semmoinen epätasapainotila, esimerkiksi gamma-linolenihapon puutos, jolloin sitä korjataan sitten ottamalla myöskin, ei sitä tarvitse kalaöljyä lopettaa, mutta sitten voidaan ottaa myöskin esimerkiksi purasruohoöljyä tai sitten, mikäs Evening Primrose Oil on suomeksi? Helokkiöljy. Joo. Et voidaan ottaa sitä, jotta me saadaan sitten myöskin gamma-linolenihappoa ja sitten usein sitten se, että jos me ollaan pitkään käytetty isoannoksista kalaöljyä tai EPAa ja DHAta, se voi näkyä esimerkiksi sillä, että iho kuivuu tai sitten jalkapohjat paksuuntuu tai tämmöinen. Se voi vaikuttaa tällä tavalla esimerkiksi ihoon. No niin, sitten onko mitään ideaa, millä homeen aiheuttamaa stressireaktiota voi lieventää tai paikkailla jälkikäteen, jos lisäravinteet ja ruokavalio on jo kunnossa? Osaatko sä vastata tähän, Susa, ehkä mua jopa paremmin? Homeen aiheuttama stressi elimistössä, kun on jo lisäravinteet ja ruokavalio kunnossa. Eli tässä ilmeisesti oletetaan, että altistus on jo poistettu. Joo, no sitä mäkin ymmärtäisin. No siis sehän voi olla hyvin, hyvin pitkä prosessi silloin, jos homealtistus on ollut kauankin. Eli totta kai tämmöiset niin kuin yleisesti hyvät valinnat, just kokonaisvaltainen hoito ja muu, mutta meillähän elimistöllä on tämmöinen muisti myöskin, että rasvakudokseen ja myöskin ihan hermostoa myöten, niin meillä jää tietyllä tapaa niin kuin nämä myrkyt, ne jää sinne elimistöön muistiin, eli täytyy tehdä pitkän aikavälin puhdistusprosessia paljon, ja jos se esimerkiksi laukaisee uudelleen niin kuin joku tila tai joku vaate tai joku sen homeen, niin sehän on ihan selvä merkki siitä, että se on se stressi vielä siellä elimistössä ja se muistijälki. Kyllä mä sanoisin, että se on niin kuin vaan tosi pitkän aikavälin niin kuin työtä tehtävä siinä ja ihan just se, että miten just funkkaritesteillä varmaankin katsoo, että miten siellä niin kuin solutaso, miten mitokondriat, energia-aineenvaihdunta kaikki toimii, että voi tukea, että voi olla, että siinä niin kuin
näillä tämmöisillä yleishyödyllisillä niin kuin asioilla ei päästä ihan sinne ytimeen sitten. Että... Niin, että sitten täytyy ehkä edelleenkin niiden testitulosten perusteella sitten optimoida tilannetta. Ja sitten ehkä tarvitaan myöskin just tämmöistä niin kuin myrkynpoistojärjestelmän niin kuin, vielä tehostamista esimerkiksi erilaisilla niin kuin, tavallaan valmisteilla täsmätuotteilla ja sitten niin kuin semmoisella eri niin kuin tämmöisenä vähän niin kuin pulssihoitona. Niin, välillä pidetään taukoa siitä. Ja... Tässä me ollaan varmaan niin kuin hyvin yksilöllisiä siinä, että kellä myrkynpoistojärjestelmä mitenkin toimii. Että joku voi toipua siitä paljon helpommin kuin joku toinen. Niin, jos mennään oikein pitkälle, niin sittenhän me testataan myöskin geenejä. Että mitkä just sun niin kun myrkynpoistojärjestelmän heikot kohdat on ja miten niitä voidaan tukea. Kyllä. Et niin kuin tavallaan jos niin kuin tämmöinen perusravintolisä ja ruokavalioasia on kunnossa, niin sitä pystytään funktionaalisella lääketieteellä vielä optimoimaan, tutkimaan lisää ja optimoimaan. Ja just nimenomaan sehän voi vaikuttaa pitkäaikaisesti suolistoon ja sitten esimerkiksi solujen energia-aineenvaihduntaan, mitokondrioihin. Niitä pystytään kyllä vähän niin kuin tutkimaan ja tukemaan, mutta mä uskoisin, että tässä niin kuin stressinhallinta ja aika on ehkä ne parhaimmat. Ja sitten se, siis niin kuin, jos ajatellaan niin kuin sielullisesti, niin kivojen asioiden tekeminen ja elämän muodostaminen niin kuin mahdollisimman mielekkääksi. Aina se on niin kuin immuniteetin tukeminen on jokaisessa kroonisessa ongelmassa on se, mistä se lähtee, suolisto ja immuniteetti. Niin sitten jos tuntuu, että omat keinot ei riitä, niin sit se yksilöllisyys, mikä tulee sitten vastaanotolla, niin siinä pystyy sitten tarkemmin katsomaan. No sitten täällä on seuraava kysymys, että olen siis itse T3-monoterapialla juurikin sen takia, koska kortisolit tapissa ja muuntopielessä. Tila aiheuttaa aika kivasti kaikkia elimistössä. Niin, tämä nyt ei ollut varsinkaan kysymys, vaan toteaminen. Niin, joo. Mä oon kanssa T3-monoterapialla, mutta mulla on sitten taas päinvastainen, eli kortisolit stressin takia, yllätys, niin me ammattilaiset emme osaa suojella itseämme. No se oli vähän kanssa sellainen, että joskus ne stressin aiheet on semmoisia, että ne tulee pyytämättä, niin kuin Anneli Jäätteenmäelle faksi. Että niin kuin että sitten me reagoidaan just eri tavalla. Että toisilla saattaa olla pitkääkin just niin kuin ne kortisolit tapissa. Ja sitten on tärkeää tietää, että mistä se johtuu ja pystyykö siihen vaikuttamaan. Et totta kai sitä voi ottaa esimerkiksi justiinsa yrttejä ja ravintolisäohjelmaa, fosfoseriiniä, tämmöistä. Mutta niin kun aina pitäisi pyrkiä mahdollisimman hyvin päästä sinne niin kun löytämään ne juurisyyt. Mistä kaikki on lähtöisin? Onko siellä tekijöitä, jotka ylläpitää jotain epätasapainotilaa ja pystyykö niihin vaikuttamaan. Et usein tämmöinen, jos tosiaan olet T3-monoterapialla sen takia, että kortisolit on tapissa, niin sehän saattaa olla, että sen tilan pystyisi kenties jollakin konstilla vielä purkamaan. Harvoin ne siellä pysyy tapissa, että sitten joko ne lähtee laskemaan luonnollisesti tai sitten ne niin kuin huonoissa tilanteissa ne voi niin kuin, jos mitään ei tehdä, niin ne voi romahtaa sieltä sitten. Ja usein, niin kuin varmaan Susakin havainnut työssään paljon testien kanssa tekemisissä, niin se voi tapahtua niin kuin ihan viikkoja ja kuukausienkin sisällä. Nämä muutokset. Joo, sitten meillä ei ole tässä kohtaa nyt enempää kysymyksiä. Haluatko joku vielä jotakin kysyä? Meillä on muutama minuutti tässä. Nyt saa laulaa, aikaa, kirjoittaa runoja tai antaa palautetta tai kysyä tai mitä vaan, tai kertoa. Mutta mä ymmärrän kyllä sen, että toi oli aika kova paketti. Että nyt varmaan moni jää tätä sulattelemaan, miettimään ja sitten kun saadaan tämä jaettua kaikille tämä tallenne, niin sitten sitä kannattaa katsoa ehkä vähän uudelleenkin.
ja pysäytellä sitä kuvaa. Joo, ja sitten tosiaan se nettisivu on siellä ja blogi, niin kuin Niina kertokin, ja sitten Facebookissa päivitellään näitä uusia tapahtumia aina. Niin seuratkaa ihmeessä ja jakakaa hyvää sanomaa eteenpäin, että tavoitetaan enemmän ihmisiä, että me pidetään nämä webinaarit tämmöisinä niin kuin alhaisen kynnyksen kustannuksella, niin mahdollisimman monella on pääsy sitten kuuntelemaan. Jos tulee toivomuksia yleisöltä, että mitä asioita käsiteltäisiin, niin me pyritään löytämään sitten sopivat luennoitsijat ja kouluttajat siihen. Eli ihan toiveiden mukaan sitten pyritään täyttämään. Tässä vielä sama henkilö laittaa, että 15 vuotta ollut kortisoli tapissa ja monesti epäilty Cushingia, että taas testataan sitä. Ja hän kiittää luennosta. Ja sitten varmaan minunkin puolesta ja meidän puolesta täältä Ravintoterapiayhdistyksestä kiitetään, kun olette ollut melko runsaslukuisena mukana kuitenkin ja loput saa sitten sen nauhoitteen pian, niin sitten haluatko Niina vielä jotain sanoa ennen kuin lopetellaan? No oikeastaan mulla ei muuta kuin, että kiitoksia, että sain kertoa teille tästä asiasta ja toivottavasti tästä oli hyötyä. Kiitos minun puolestani ja hyvää iltaa kaikille. Hyvää iltaa kaikille.